Hello ja tervetuloa tämän kertaiselle videolle. Meillä on mukana yksi meidän Yle Expo-partisteistamme, Ibe, tervetuloa. Kiitos. Ja tänään me mennään Jodeliin kaverin puolesta kysyn palstalle vastaamaan ihmisten polttaviin kysymyksiin. Miten hyvä saat auttaa sun ystäviä, jos niillä tulee semmosia ongelmia, mihin ne tarvitsee ystävän apua? Musta tuntuu, että mä oon aika huono, kun mä keksin liian monta vaihtoehtoa. Okei. Otetaan täältä ensimmäinen kysymys. Keittiökriisi tilan puolesta. Kumpi vie vähemmän pinta-alaa käytössä? Perus 140 senttiä pitkä ruokapöytä ja 4 tuolia vai halkeasijaltaan 100-110 senttinen pyöreä pöytä 4 tuolilla? Perustelut ja pääasiassa 2 henkilöä kerrallaan pöydän ääressä. No mun mielestä ihan matemaattinen, koska tää on loppujen lopuksi geometriahan tässä niin kuin on. Että... Mun mielestä se on makuasia. Jos on pyöreä pöytä, niin ei ole niin paljon kulmia, mihin kolauttaa pää. Totta. Aita loppujen lopuksi makuasia. Kaveri muutti just uuteen kämppään ja jääkaappi haisee aivan kuolemalta, vaikka päällisin puoli näyttää siistiltä. Miten saadaan ummehtunut haju parhaiten pois? Sitruunamehu. Mulla tuli ihan sama mieleen, että kun kämppäähän saa raikkaa fiiliksi, jos pistää uunipelille sokeria ja kaneliin. Niin sit se on jo niinku semmonen, että sit tulee se, milloin asuntokin myydään, että siellä tulee se pullan tuoksu, mut voiko ne paistaa ja heittää sit sinne jääkaappiin? Tai että auttaako se, että jos sä pirstot sinne niinku just muita ruoka-aineita, että jotain sitruunaa vaikka laittaa sinne? Ehkä se sitruunamehu on ihan... Hyvä vastaus. Mitenkä Ibe, teillä tuli justiinsa Mr. Tuut-sarjan tiimoilta niin yhteisbiisi Black Flagon ja Elastisen kanssa, jossa siis äijä räppäs Pikkukakkosen hupparissa. Ja mä tiedän, että sä oot ohjelman kova fani, niin kuka on ollut kaikkien aikojen paras Pikkukakkosen juontaja tai ohjelmaosio sulle? No se ei itse asiassa oo Pikkukakkoshuppari, mut se on... No... Sovitaan, että se on Pikkukakkoshuppari. Oliko se kustomoitu Pikkukakkoshuppari? Ne on. Tai siis mä oon kattonut kyllä Pikkukakkosta, niin kuin varmaan kaikki muutkin. Mut mä en tällä hetkellä muista siitä silleen yhtään mitään. No en mäkään, siis Eila mummo oli mulle niinku tosi tärkeä jostain syystä. Oliko että... Eila mummo joku juontaja? Oli, se oli se vanhempi rouva. Okei. Okay. Eikö siellä ollut semmonen juontajapupu myös? Jossain vaiheessa. Siellä on ollut aika paljon asioita, mut pupu eikö oli ollut? Oli. Oliko se nimi... Neponen, niin. No, kyllä Neponen oli paras juontaja. Okei. Mites kun tässä biisissä räppäät, että bongattiin ufoi kalliolla? Uskotko sä maapallon ulkopuoliseen elämään? En voi kertoa enempää. Minkälaisista niin kuin merkeistä tunnistaa sitten ufon perustähdenlennosta tai lentokoneesta, jos niin kuin kattelee taivaalle? Aloittelijana mielenkiintoista. Sieltä tulee ääntä. Joo. Voiko tavallinen ihminen kuulla tuo äänen? Joo, mahdollisesti. Joo. Riippuu fiiliksestä. Ei mennä tähän liian syvälle, koska mua alkaa vähän pelottaa. Mennään takaisin Jodeliin. Hei, räppiaiheinen kysymys. Kaveri miettii, että mitä kiskakii meinaa. Ilmeisesti Töölön ketterän kiskakii-biisiin. No, eikö se voi meinaa vähän niin kuin sitä, että vaikka bailataan niin kovaa, että kiska menee kiinni. So, tai silleen, sä voit keksiä sille vaikka kuinka monta eri juttua. Täällä joku sanoi, että tarhassa tai ala-asteella vedettiin kaverilta pipo silmille ja sanottiin kiskakii. Jos et keksi mitään muuta sanottavaa, niin sano kiskakii. Tai sitten laita kiskakii ja älä sano mitään. Sä oot ipä sanonut jossain sun haastattelussa, että sun monimutkaisten sanotusten takia niin sä oot siinä tilanteessa, että sä et joskus joutunut oikaisemaan netin lyriikkasivusta ja sun jonkun tutun kautta, joka näitä päivittelee. Kuinka usein sä yleisesti seuraat sitä, että miten hyvin niin kun nettikeskustelussa sun jotkut lyriikat on kirjoitettu oikeita, että minkälaista keskustelua susta pyörii? No mä seuraan jotain. Mä en esim. Lue Jodelia ollenkaan. Joo. Mulla ei oo Jodelia. Esim. Kun jos Geniukseen laitetaan ne lyriikat, niin mä haluan käydä katsoa, että onko ne kirjoitettu oikein sinne. Koska siitä on helpompi lähteä sitten yrittää ymmärtää sitä biisiä. Kaveri pohtii, voitaisiinko häntä vastaan nostaa jonkinlainen rikosoikeudellinen syyte, jos leikkaisi toisen hiukset pois tämän nukkuessa, mutta ei varastaisi irtileikattuja hiuksia, vaan jättäisi ne uhrin yöpöydälle. Musta tuntuu, että voi joutua ongelmiin, koska
riippuu varmaan ihan sikan tilanteesta, mutta esim. Jos se toinen on vaikka hiusmalli ja sit sä leikkaat hiusmalli hiukset, niin sähän niinku silleen teet aika ison vahingon ja se ei pysty tekemään töitä ja niinku kaikki menee pieleen, niin kyllä mä veikkaan, että siitä voi saada jonkun keissin. Ja mua niinku, tässä oli tietenkin tällä, että ne jätetään sinne, niin kumottu toi, että sitä ei voida varkaudessa syytä, mutta pakkohan toi niinku jonkinlaisen yksityisyyden suojan ja henkilökohtaisen alueen violation täytyy niinku olla sillä tavalla. Ja jonkinlaista väkivaltaa mä sanoisin. Tai... Eli voi saada, älä tee. Joo. Ehkä, joo, mä laitan tohon, että älä tee. Käy vaikka tekes letit. Se on paljon parempi. Semmosen mä haluan täältä Jodelin Suomi-rap-osiosta nostaa, koska mä en oo varma, siis mä en ollut itse tajunnut tätä. Ja Hidden Message. Mutta teidän biisi, West Side Baby, niin artistithan on julkaistu siinä järjestyksessä, että esiintyjät on siis Ibe, Black Flago ja Elastinen. Onko se niin yksinkertainen juttu, että se on se hidden message siinä, että niiden etukirjaimista muodostuu Ibe? Tämä oli mulle semmoinen... Niin... Minkälainen projekti toi biisi oli sulle ylipäätänsä? Se oli yksi siisteimpiä projekteja, mitä mä oon tehnyt tähän mennessä. Ja, se oli semmoinen sopivan pitkä ja kivullinen. Mikä siitä teki niin erityisen? No, ehkä silleen se, että mulla oli niinku visio tosta biisistä, jonka mä sain, ja sit se oikeesti toteutui sellaisen, että se ei niinku, niin iso osa mun jutuista syntyy kuitenkin sillä lailla vaan kokeilemalla. Ja niinku sit jossain vaiheessa se on valmis. Niin toi syntyi silleen, että mulla ei oikeesti idea, että mä haluan tehdä biisin, missä on minä, Black Flako Elastinen, ja siinä kerrotaan niin kuin Helsingistä. Ja sit se niin kuin tapahtui. Mä oon ylpeä siitä, että mä keksin tollasen jutun, ja sit siitä tuli ihan totta. Ibe, kiitos. Kiitos. Nähdään ensi videossa. Morjens! Älkää kuunnelko mun neuvoi muuta.